Ihana nähdä näin paljon ihmisiä täällä tässä luentosalissa ja näin paljon lapsia myös. Tervetuloa teille kaikille. Mun nimi on Ilari, sitten meillä on mukana on Kari ja sitten on Alireza, eli meitä on kolme tutkijaa täällä tänään kertomassa teille semmoisista lajeista, joilla ei ole nimiä vielä tai joita me ollaan löydetty ja ollaan annettu niille nimiä tässä ihan viimeisten vuosien aikana. Eli tällä luennolla puhutaan siitä, millä tavalla etsitään semmoisia lajeja, mitä me ei vielä tieteessä tunneta. Ja me ollaan kaikki sellaisia tutkijoita, että me tehdään aika paljon maastotöitä eri puolilla. Esimerkiksi mä teen itse tuolla Etelä-Amerikassa Amazonin alueella ja esimerkiksi Alireza tekee sitten taas tuolla Lähi-idän alueella töitä. Ja Kari on sitten taas meillä tämmöisen oikein kuvamestarina ja kuvaa näitä meidän uusia lajeja, ottaa niistä hienoja mikroskooppikuvia. Näette niitä kanssa tässä. Ja lähdetään luentoon liikkeelle siten, että me jokainen puhutaan 10-15 minuuttia. Me ollaan aika kovia puhumaan, että se saattaa mennä yli, tai aina menee meidän tapauksessa yli, mutta me yritetään pinnistää siihen 10-15 minuuttia. Ja mä ja Kari aloitetaan suomeksi. Sitten Alireza puhuu, hänellä on upeita kuvia hämähäkeistä, niin hän puhuu englanniksi. Mutta sitten jos teillä on kysymyksiä, niin te voitte kysyä suomeksi, me voidaan tulkata sitten taas Alirezalle ja niin edelleen. Ja sitten mä vielä mainostan sen verran, että meillä on eläinmuseo auki myös, ja eläinmuseon aulassa on nähtävillä myös semmoisia lajeja, millä ei ole nimiä ollenkaan. Mä otin tuohon kanssa yhden laatikollisen mukaan. Nämä esimerkiksi melkein kaikki tässä laatikossa olevat kaverit, lajit, pistiäiset, niin ne on tieteelle tuntemattomia, eli niitä te olette ensimmäisten joukossa, jotka näette maailmassa näitä lajeja, niin tässä on yhtenä esimerkkinä. Mutta tuolla eläinmuseossa pääsee katsomaan myös mikroskoopilla, siellä on Teräksen Anssi kertoo niistä lajeista teille sit vielä enemmän. Mutta lähdetään liikkeelle, eli puhutaan sellaisista lajeista, joita me ei olla vielä tieteelle ehditty kuvata tai juuri hiljattain kuvattu. Ja siinä meidän otsikkodiassa on jo yksi sellainen laji, mikä tavallaan sai nimensä vasta pari kuukautta sitten, eli se on yksi esimerkki meidän ihan uusimmista lajeista. Toi on tämmöinen Creacrura alpahuaija-niminen laji, me annettiin sen semmoinen nimi. Alpahuaija viittaa semmoisen sademetsäalueelle Perun-Amazoniassa, missä mä itse teen töitä, eli Alpo ja Mishanan sademetsäalue. Ja tämä on jännä otus. Tämä on sellainen pistiäinen, joka on valtavan kaunis, niin kuin huomaatte, mutta se on myös käyttäytymiseltään hieno. Se loisii semmoisilla perhosilla, kun puhutaan paksupääperhosista, niin se loisii niille paksupääperhosilla, eli yrittää löytää sellaisia ja munia niiden sisään. Mutta lähdetään eteenpäin ja katsotaan ensimmäisenä, puhutaan ihan muutama hetki siitä, että kuinka paljon niitä lajeja on. Eli tuossa on maapallo, ja mä näytän maapallon sen takia, että jos joku teistä on vaikka kuullut mun esityksiä aikaisemmin, niin mä rakastan puhua tuntemattomasta maapallosta. Ja tuntematon maapallo, se viittaa siihen, että vaikka me kaikki tiedetään, millainen toi meidän oma kotiplaneetta maa on, niin sitten me ei tunneta sillä eläviä lajeja vielä oikeastaan ollenkaan. Eli tutkijat kautta aikojen, niin me ollaan löydetty noin 2 miljoonaa lajia, eläimiä, kasveja, sieniä ja niin edelleen, mutta hurjimpien arvioiden mukaan, niin jopa tuommoinen 80-90%, eli valtaosa eläinlajeista esimerkiksi, niin on vielä löytymättä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun mekin mennään maastoon, mennään kenttään vaikka Amazoniaan, niin voi sanoa, että joka päivä löydetään sellaisia eläimiä, joita kukaan muu ei ole vielä aikaisemmin nähnyt. Ja se tekee tästä työstä aika mielenkiintoisen. Se tekee siitä mielenkiintoisen myös sen takia, että tätä työtä on tehty hyvin kauan. Tuossa on itse asiassa kapteeni Kuukki, varmaan teille kaikille tuttu ehkä kapteeni Kuukki. Kapteeni Kuukki on siinä sen takia, että kapteeni Kuukki liittyy Turkuun myös. Harva on varmaan ajatellut sitä, mutta Turusta lähti 1700-luvulla myös tutkimusmatkailijoita eri puolille maailmaa etsimään myös lajeja. Ja kapteeni Cookin Endeavour-aluksella oli mukana muun muassa Herman Spöring nuorempi, joka lähti täältä Turusta. Eli on kävellyt ihan samoilla kaduilla, missä te kävelette nyt tuossa tuomiokirkon ympärillä. Ja hän lähti tutkimusmatkalle, jonka tarkoituksena oli löytää, no ensinnäkin Etelämannerta ei tunnettu silloin ollenkaan, että oli tarkoitus löytää se, mutta sitten he myös yritti löytää sellaisia eläin- ja kasvilajeja, joita ei ole aikaisemmin löydetty. Ja Herman Spöring, turkulainen kaveri, oli muun muassa ensimmäisten tutkijoiden joukossa, jotka pääsi näkemään vaikka kenguruita aikoinaan. Eli tätä työtä on tehty tosi kauan, mutta miten se poikkeaa nykyään siitä meidän työstä, niin ei se oikeastaan poikkea paljon yhtään. Me ollaan edelleen liikutaan alueilla, jotka on hyvin tuntemattomia. Amazonia on tuossa esimerkki, Länsi-Euroopan kokoinen valtava sademetsäalue, jota on tutkittu erittäin vähän. Ja mitä se maastotyö siellä on, niin me mennään, yritetään löytää sellaisia paikkoja,
joissa tutkijat ei ole vielä käynyt, joissa tutkijat ei ole tehnyt töitä aikaisemmin. Ja sitten me yritetään löytää niitä eläimiä erilaisilla menetelmillä. Aika paljon se kenttätyö on sitä, vaikka kun mä itse hyönteistutkija, niin mä käytän tosi paljon hyönteishaavia. Eli ihan samanlaista työvälinettä, mitä on käytetty silloin, kun kapteeni Cookin aikaan tehtiin vastaavanlaista tutkimusta. Se, mikä siitä tekee kiehtovaa siitä työstä, niin on se, että se kenttätyö, niin se ei paljonkaan poikkea siitä kauan aikaa sitten tehdystä työstä. Eli meillä ei ole mitään erikoisia laitteita, vaikka mitä me käytetään maastossa. Niitä hienoja laitteita on sitten taas täällä yliopistolla, kun tullaan tutkimaan niitä eläimiä sitten reissujen jälkeen. Mutta se maastossa, kun tehdään, niin se on hyvin paljon ton näköistä työtä. Eli mennään paikasta toiseen, siirrytään vaikka kanootilla tai veneellä paikasta toiseen ja yritetään löytää sitten mahdollisimman paljon mielenkiintoisia lajeja. Ja niitähän nyt riittää paljon. Mä otin tähän muutaman mun lempparin hyönteisistä, mitä me ollaan löydetty esimerkiksi. Mä näytän vielä, mulla on toinen luento vielä tuossa iltapäivällä, niin siellä näette vielä, jos olette kiinnostuneita hiukan enemmän vielä eläimiä, ja mä kerron siitä, millä tavalla niille annetaan ne nimet. Mutta tässä on muutama esimerkki. Tämä on mun yksi ihan lempilajeista, eli toi on tämmöinen Umanella kiekometti-niminen pistiäinen. Ja toi viivat tuossa sen otuksen alla, niin se on 1 cm mittakaava. Eli toi kaveri on sukua vaikka suomalaisille amppareille tai mehiläisille tai muurahaisille, niin huomaatte, että toi on vähän isompi vaan. Eli toi on usein senttimetrin pituinen ja silloin toi pitkät rihmat, mitkä menee tuonne taakse, niin siellä on sen piikki. Eli sama homma, jos teet pistää vaikka ampiainen tai mehiläinen, niin se on se sama piikki, mikä tuolla on vähän pidempi. Ja se käyttää sitä porakoneena tota piikkiä, eli se poraa puun sisään. Ja sitten se etsii siellä puun sisässä eläviä toukkia. Mutta se, mikä tekee tästä Umanella kiekomettistä tosi kivan, me löydettiin se sitten trooppisilta Andeilta, sieltä Andien vuoriston sademetsärinteiltä, niin tekee toi ulkonäkö. Mun mielestä se on tosi kaunis, kun moni inhoaa hyönteisiä, moni inhoaa hämähäkkejä. Mutta sitten kun niitä läheltä katsoo, niin ne on ihan älyttömän hauskan näköisiä ja kiehtovia. Aliresa tutkii sitten taas hämähäkkejä, joita moni pelkää, niin tuutte hetken päästä näkemään Aliresan löytämiä hämähäkkejä, niin nekin on todella kauniita. Eli tarpeeksi läheltä, kun katsoo, niin kaikki lajit on kauniita. Tuossa tekee tietty erityisen kauniin se, että se on niin kuin koru. Että ton voisi laittaa rintakoruksi tuohon noin, niin se olisi tosi hienon näköinen. Eli se on sähkön sininen upea otus. Sitten täällä on vielä vähän lisää. Tämäkin on kivaa, kun huomaatte, minkä takia näiden eläinten kanssa on kiva tehdä töitä. Ne on sympaattisen näköisiä otuksia. Tämäkin hymyilee teille. Täällä on vähän tuntosarvi vinoissa, se katsoo teitä ja hymyilee. Ei se nyt ihan oikeasti hymyile, mutta me voidaan ajatella, että se hymyilee. Ja kun me saadaan mikroskoopin kautta sitten tehdä, tutkia niitä, niin huomaatte, että siellä on valtavan paljon mielenkiintoisia tuntomerkkejä noiden otusten pinnalla. Ja niitä tuntomerkkejä me saadaan tutkia ja miettiä sitten, mikä niistä tekee juuri mielenkiintoisen näistä lajeista. Eli se on hauskaa työtä. Se on meille kaikille semmoista työtä varmaan, mistä me ollaan silloin pienenä lapsena unelmoitu, että päästäisiin tekemään sellaista tulevaisuudessa. No, kaikki lajit ei ole tuntemattomia vaan lajeina, vaan sitten me löydetään tosi paljon myös tuntemattomia, siis sukuja kokonaan. Ja tämä on esimerkki tieteelle tuntemattomasta suvusta, eli se on tieteelle tuntematon laji, mutta samaan aikaan se on tieteelle tuntematon suku. Ja tämä on sellainen, minkä mä oon löytänyt tuolta, se on siis nimeämätön vielä, eli sillä ei ole nimeä. Eli sen tutkimus on vielä kesken, mutta mä oon ton löytänyt Perun-Amazoniasta aikoinaan, ja tämä ehkä linkittyy myös tuohon Aliresan hetken päästä, Aliresa alkaa puhua hämähäkeistä, niin tämä kaveri on hämähäkeillä loisiva pistiäinen uusi. Eli silloin toi pitkä piikki on täällä, ja sitten siellä on pitkät eturaajat, niin se hyökkää verkossa oleva hämähäkin kimppuun, ja sitten se noilla pitkillä eturaajoilla se työntää sitä hämähäkkiä pois itsestä, että se hämähäkki pääse purasemaan sitä. Ja sitten se tuolta vatsan alta, niin se kääntää ton piikin ja tökkää sitä suoraan suuhun sitä hämähäkkiä ja nukuttaa sen hämähäkin. Ja sen jälkeen se pystyy munimaan sen pinnalle munan, josta tulee toukka, ja se toukka alkaa syömään sitä hämähäkkiä, kun se hämähäkki herää hetken päästä nukutuksesta. Eli toi on kauhean kiehtova tavallaan elintavoiltaakin, vähän ällentuntunen, mutta mun mielestä ihan älyttömän mielenkiintoinen. Ja tosiaan toi on sellainen otus, mikä ei ole pelkästään tuntematon lajina, vaan se on myös tuntematon sukuna. Ja se tekee siitä mun mielestä hauskaa. Ja se on tosi kaunis toikin, kun läheltä sitä katsoo. Vielä viimeinen kuva, ennen kuin päästetään Karja Aliresa irti, niin niitä tieteelle tuntemattomia lajeja, niitä voi löytää Suomestakin. Ja tuossa on esimerkkinä
laji, joka on löytynyt Suomesta, mutta mille me ei olla annettu vielä nimeä ollenkaan. Eli se on Suomessa elävä tieteelle tuntematon laji. Ja tämäkin linkittyy itse asiassa Aliresan esitelmään. Tämäkin otus, niin tämä etsii hämähäkkejä ja yrittää lamauttaa niitä hämähäkkejä ja yrittää munia niiden hämähäkin pienten poikasten lähelle. Ja sitten taas tämän lajin toukat, niin ne alkaa syödä hämähäkin poikasia. Eli tälläkin on aika hurja se käyttäytyminen. Ja tämä on tosiaan suomalainen laji. Ja mihin me päästään siitä? Muistakaa, että vaikka me puhutaan tänään täällä, mäkin puhun teille alkuun, puhuin Amazoniasta, puhuin kaukaisista alueista, Aliresa puhuu kaukaisista alueista, niin muistakaa, että jos te haluatte tehdä tutkimustyötä ja löytää jänniä otuksia, niin te voitte löytää niitä myös Suomesta, vaikka kotipihaltanne. Mä oon aivan varma, ihan varma, että jos me oikein kovasti etsitään, niin meillä on mahdollisuus löytää tieteelle tuntematon laji vaikka tästä yliopiston alueelta. Että jos me tutkitaan sellaisia eliöryhmiä, mitkä on huonosti tutkittuja. Et muistakaa, että aina ei tarvitse mennä kauas, jotta voi löytää mielenkiintoisia asioita. Ja nyt me päästetään Kari jatkamaan siitä, millä tavalla me tutkitaan sen jälkeen, kun me ollaan maastosta löydetty ne lajit, niin mitä me sitten niille tehdään siinä tutkimuksessa. Jes, kiitos. Tosiaan, mitä sitten kun tutkijat on löytänyt semmoisen uuden lajin ja huomaa, että okei, tätä ei tunneta vielä ennestään, tämä on tieteelle tuntematon laji, mitä sitten? Sitten jos se tullaan tuomaan esimerkiksi tänne näin yliopistoon meille, niin siitä yritetään tehdä julkaisu. Eli se pitää julkaista sen lajin nimi, siitä kirjoitetaan semmoinen tieteellinen, vähän ehkä tylsänkin kuuloinen juttu, mutta sen jutun pointti on se, että siinä kerrotaan, miten se eroaa niistä kaikista muista samankaltaisista lajeista. Ja sitä juttua varten usein nykypäivään, kun ennen piirrettiin mikroskoopin alla semmoisia viivapiirustuksia, yritettiin näyttää, että minkä näköinen se on ja muuta, ja se oli todella aikaa vievää, ja tulokset oli vähän semmoisia suurin piirtein sinne päin, niin nykyään pystytään mikroskooppitekniikalla kuvaamaan niitä, ihan ottamaan valokuvia. Mutta jos te mietitte, esimerkiksi jos teillä on vaikkapa kirjan sivu, ja sitten te katsotte vaikka jollain suurennuslasilla, niin te näette aina muutaman rivin vaan kerrallaan siitä tarkkana. Eli se on niin kuin se syväterävä alue. Ja sama homma, mitä isommat suurennukset on mikroskoopeissa, niin sen pienempi se alue on. Se saattaa olla jotain mikrometrejä pelkästään. Eli ihan tosi pieniä alueita, siinä on pelkästään tarkkana. Eli sitä varten me joudutaan ottaa siitä paljon kuvia. Eli jos se ötökkä on näin, niin me viedään tuommoista, tuolla näkyy semmoinen mikroskooppikamera tuossa noin, eli siinä on kamera kiinni, sitten siinä on tuonne putki ja siellä on tuommoinen iso mikroskoopin suurentava objektiivi siellä alla. Ja sitten tuolla kameran tyvessä on vielä semmoinen kisko, mitä ohjataan tietokoneella ja se liikkuu ihan käytännössä mikrometrin tarkkuudella ja me viedään se syväterävä alue ensin, jos meillä on se ötökkä vaikka niin kuin näin, niin me viedään se tonne noin, sanotaan tietokoneelle, että tuossa on se yläreuna. Sitten me liikutetaan sitä tonne alapuolelle, sanotaan, että tuossa on alareuna ja otat tuosta välistä vaikka 600 kuvaa. Sitten se ottaa tik, paljon kuvia siitä ja sitten sen jälkeen me liitetään ne yhdeksi semmoiseksi niin sanotuksi kerroskuvaksi, eli kokonaisuudeltaan niin kuin syväteräväksi kuvaksi. Ja tässä on nyt muutamia tämmöisiä kuvia. Niistä joutuu ottaa totta kai monesta suunnasta kuvia. Täällä on nyt taas vieläkin näitä pistiäisiä. Huomaatte, että täällä tutkitaan aika paljon pistiäisiä, kun niitä on tullut. Mutta tämä on sitten taas esimerkiksi tuolta Ugandan alueelta, eli Afrikan puolelta tämmöisiin poraahmasiin kuuluva iso pistiäislaji. Niin siitä otetaan ylipäätään tämmöinen kokonaiskuva tästä näin, ja sitten otetaan vähän päästä edespäin, halutaan usein noita leukoja, siellä saattaa olla erityistuntomerkkejä niissä leuoissa, ja sitten kaiken näköistä, tällä on esimerkiksi hauskat toiset liepet tässä huulirihmojen vieressä tuossa noin, niin erityistuntomerkkinä oli tämmöisiä pikku yksityiskohtia, mitkä näkee näistä kuvista tarkasti, ja sen jälkeen sitten pystytään vielä sitten lisäämään näitä siihen tieteelliseen artikkeliin, eli näyttämään muillekin, että tämä on nyt selvästi erilainen kuin joku vastaava samankaltainen laji. Aika usein meillä on se ei ole aina ihan niin helppoa, jos mietitte tosiaan semmoisen pienen,
pienen ötökän kuvaamista, jos olette itsekin koittanut vaikka puhelimella ottaa kuvaa, niin se on vähän semmoista, että siinä joutuu hiukan tekemään kaikennäköisiä valmisteluja. Tässä on esimerkiksi tämmöinen yksi juttu, mikä oli säilytty tämmöiseen säilöntänesteeseen, tämmöinen pieni sääskilaji. Ja tässä vielä siinä nesteessä ne lähtee helposti siitä liikkumaan, jos se on jotain haihtuvaa nestettä, jotain alkoholityylistä tai muuta, niin se lähtee pyörimään siellä. Niin sitten me ollaan tehty kaikennäköisiä semmoisia hiekkakakkuja ja kaikennäköisiä muita, esimerkiksi tuommoisissa vanhoissa sulakkeissa on hyvää hiekkaa ja siitä se pystyy sitten muodostamaan semmoisia patjoja, minkä päällä sitä pystyy kuvaamaan. Eli kaikennäköisiä erityisvippaskonsteja pystyy tekemään sillä tavalla, että saa erityisen pienistä kohteista paljon hyviä kuvia. Mutta mitä näillä kuvilla sitten tehdään? Eli jotta sitä käytetään tosiaan siinä lajien kuvaamisessa totta kai, mutta sitten myöskin ylipäätään se, että miksi on tärkeää kuvata se laji. Se liittyy siihen, että on tosi tärkeää ylipäätään jo suojelun kannalta, että sillä on nimi sillä lajilla. Jos ei ole nimeä, niin ei tiedetä oikeastaan. On tosi hankala lähteä kertomaan, että mitä suojellaan. Eli siinä on myöskin luonnonsuojelun mielestä tosi tärkeä pointti siinä lajien nimeämisessä ja lajien tieteellisessä kuvaamisessa. Ja ylipäätään sitten ehkä sit niitä käytetään totta kai vielä vaikka tiedotusvälineissä ja kaikissa muissa niitä kuvia. Ja tässä on vielä ihan kaikki kuvat, mitä täällä otetaan, niin ei myöskään tietenkään ole siitä pelkästään siitä niistä uusista lajeista. Sitten meillä on myöskin tosi vanhoja, missä sielläkin saattaa olla tieteelle tuntemattomia lajeja. Mutta tässä on esimerkiksi Turun palosta säilyneitä, eli siitä suurimmasta palosta, eli 1827 suuresta palosta. Turkuhan on palannut noin 30 kertaa vähän lähteistä riippuen, ja tämä oli se kaikkein isoin palo. Ja silloin melkein kaikki 3/4 kaupungista tuhoutui, mutta tiettyjä esimerkiksi hyönteisnäytteitä säilyi silloin, eli ne vietiin hevosvankkureilla tuonne lähimmälle kukkulalle, mikä ei palannut, ja silloin ne saatiin säilytettyä. Ja ne on meillä vieläkin tallessa tuolla eläinmuseon puolella. Nyt jossain vaiheessa alkuvuonna, viime vuoden alusta saakka lähdettiin tekemään semmoista digitointiprojektia, eli yritettiin ottaa näistä kaikista laatikoista esimerkiksi, mitä silloin on säilynyt, niin ottaa tämmöiset tarkat valokuvat. Ja tässä nyt tehdään sitä hommaa, eli sielläkin on vieläkin noissakin näytteissä on ihan varmasti tieteelle tuntemattomia lajeja, kunhan vaan ehditään niitä sitten kuvaamaan tässä näin. Mutta joka tapauksessa, niin tuommoisia laatikoitakin haluttiin kuvata, ja ne on nyt tulossa tuonne lajitietokeskuksen sinne laji.fi-palveluun jossain vaiheessa, kunhan saadaan sitten tuommoisia noin isoja kuvia pistettyä sinne, mutta sitä ennen voi olla, että ne tulee myöskin meidän omille nettisivuille, katsotaan, toivotaan, että jotenkin saadaan ne yleisölle näytille. Ne on aika hienon näköisiä, meinaan ne vanhat laatikotkin. Ja näistä, tässä on nyt esimerkiksi yksi esimerkki semmoisesta valmiista kuvasta, eli siinä, tässä on otettu monta semmoista, tämä on niin kuin, vähän niin kuin palapelinä tehty tämä näin kuva, eli täällä on otettu vaikka tuosta kohtaa semmoiset kerroskuvat, eli otettu monta kymmentä kuvaa niin kuin ylhäältä alaspäin, sitten tuosta kohtaa, tuosta, monta kymmentä semmoista kerroskuvasarjaa, vähän niin kuin tosiaan palapelinä, ja sitten liitetty ne vielä yhteen tietokoneiden kanssa, niin sitten siitä saadaan semmoinen zoomattava kuva, eli mistä pystyy sitten pikkuisia yksityiskohtiakin. Täällä on nyt esimerkiksi toi kuoriainen tuolla noin, niin näkyy vielä aika paljon isompana kuin tämä näin, mutta tämä oli nyt tuohon kohtaan zoomattuna. Ja sitten siellä näkyy myöskin ne etikettitiedot, eli ne alapuolella olevat semmoiset, ketä on kerännyt ja mistä on kerännyt ja milloin se on kerätty, niin semmoisia tietoja näkyy sieltä sitten alapuolelta kanssa. Eli tämän tyylisiä kuvia otetaan kanssa, ja nämä perustuu kaikki siihen kerroskuvaamiseen. Mutta sitten vielä viimeinen homma, eli tässä on nyt sitten vielä tämmöinen näin Suomelle uutena tässä ihan joitain vuosia sitten tullut laji, eli kun tiedotusvälineet kysyisivät, että meiltä sitten, että miltä näyttää tämmöinen paperitoukka,
Tämä muistuttaa huomattavan paljon tuommoista sokeritoukkaa, minkä ehkä kaikki muistaa jostain kylpyhuoneista, semmoinen pieni vipeltäjä sieltä, niin tämä elää hiukan kuivemmissa paikoissa siellä asunnossa, mutta joka tapauksessa tämä on ihmisen välityksellä levinnyt ympäri maailmaa nyt tämä laji, ja saattaa melkein vuoden päivät niin selvitä ilman ravintoa, vähän selluloosaa ja hiukan vettä, kun se saa, niin se pystyy jossain konttipinoissa ja tavarakuljetuksista mukana leviämään ihan joka puolella käytännössä maailmaa. Tämä on yksi tämmöisistä vieraslajeista, mitä ihminen on levittänyt tänne näin, mutta siitä piti kuitenkin saada tuntomerkkikuvat. Ja mikäs miten tämä eroaa esimerkiksi siitä kylpyhuoneiden tavallisemmasta sokeritoukasta, niin me haluttiin ottaa tästäkin tiedotusvälineelle kuvat, niin me saatiin sen parta. Sieltä saatiin parta näkyviin, ja parta näkyy oikein hyvin. Silloin tuollainen keltainen, tuollainen iso parta siinä pään alla. Se on hiukan isompi, ja hiukan isompi kuin sokeritoukka, ja silloin hiukan pidemmät ne pyrstöjouhet, tai pyrstö, mutta kuitenkin jouhet siellä takaruumi kärjessä ja sillä lailla. Tämän tyylisiä kuvia täällä otetaan, ja aina kun tulee uusia lajeja, niin sitten joku meistä yrittää aina ottaa sitten tarkat kuvat ja näin edelleen. Ja tämä on muuten tästä pari sanaa vielä tästä paperitoukasta, niin tämä on itse asiassa alkukantaisimpia hyönteisiä tällä hetkellä nykytiedon mukaan. Eli ne vanhimmat kantamuodot näistä kolmisukahäntäisistä on noin 300 miljoonaa vuotta vanhoja. Eli aika vanha ryhmä ja nykykäsityksen mukaan tosiaan alkukantaisimpia hyönteisiä. Ja täällä näkyy esimerkiksi, kun nykyhyönteisillä on selvät verkkosilmät, niin tuossa se on aika erikoinen tuommoinen hyvin alkukantainen tuommoinen valon aisti, mutta silti ne osaa nähdä aika tarkkaan ja vipeltää sieltä meiltä pakoon siellä sitten, jos niitä on sinne kylppärin reunoihin päässyt. Mutta jes, eli sitten seuraavaksi mä päästän Alireesan puhumaan, ja sitten hänen puhe on englanniksi, mutta jos tulee kysymyksiä, niin me voidaan Ilarin kanssa yrittää vastata niihin, ja tässä on paljon myöskin kuvia tässä esityksessä, eli jos ei englanti ihan vielä kaikilta taitu, niin olkaa silti mukana ja katsotaan mielenkiintoisia kuvia. Yes, kiitos. Thank you. Hello everyone. Sorry, I don't speak Finnish yet. I'm going to talk in English. In my part of the presentation, I'm going to talk about how and where do we find a new species and how do we name them. There are basically two main ways of discovering new species. The first way and the most exciting and exhilarating way is to actually go to the ecosystems and collect them there. This method has taken me to many different regions, many different habitats, and it has its own advantages because you get to see the animal in life and you get to see how it behaves, how how does it look when it's alive, and it's all in all more exciting. Here I'm going to share with you the discovery moment of a new species of tarantula that I discovered in southern Iran a few years ago. I looked for these spiders, for this particular spider, maybe for 5 years, and it was really beautiful moment when I found it. It's really difficult, when you're in the field, there's dust going in your eyes, there are flies going through your mouth, scorpions running around your legs. But it's really beautiful. We love doing it because minute by minute, you're discovering something new as you're doing it. And it took, as I said, I was maybe looking for this particular spider for 5 years. And when we were photographing it for a moment, it almost ran away, as you can see here. But no, I wasn't going to let it run away. Yeah. And here is the actual spider you can see here. It's a species of pygmy tarantulas. It's known from southern Iran and Oman. Yes, we found it, yeah. And this is the happy discovery face of mine. Yeah. And here are some of the species that me and my colleagues, we discovered actually in the habitat of the spider, and some of the more interesting ones. For example, here we have Parathioma enigmatica. It's a species of spider that lives its entire life
in the intertidal region underwater. We don't exactly know how does it live, but we know it lives underwater. Here we have a beautiful spider from southeastern Iran, Pseudomicromata mokranica. Here we have another one, Lacesana cavernensis. And these two spiders I discovered in the hottest desert on Earth. In the Lut Desert, the surface temperature in summer, it could reach more than 80 degrees Celsius, these two spiders. The second way to discover new species is to go to museum collections. There are many museum collections in natural history museums around the world. They house millions of specimens, and there are hundreds of thousands of new species in them. And this way of discovering new species also has its own benefits, because not all the time it's possible to actually go to the habitats due to many reasons. For example, COVID. During COVID, we couldn't travel that much. So during that time, I spent a lot of time going through museum material and studying new species from these collections. And we managed to discover about 100 new species of them. Just by studying collections. And also there are some areas that are not very much accessible today due to war or political reasons, but there are still collections from them collected like decades ago that we can still study today. And when I say that they have, like, there are new species in these collections, I don't mean that they're necessarily just minute, teeny, tiny bugs, which are still beautiful in their own ways, but there are sometimes very interesting discoveries found just within these collections. For example, here I put two examples for you. Here we have the largest spider in the world, Heteropoda maxima. Its leg span is more than 30 centimeters. Yes. And it was described and named in 2001, while the specimens were collected in 1930s in Laos and found decades later in Natural History Museum in Paris. And here we have a species of monitor lizards that has a length up to 120 centimeters. And it was named in 2015 based on specimens that were collected in 1914 and 1964. And it was just waiting in the collections to be found and discovered and named. So there are a lot of interesting discoveries there as well. And here are some of the beautiful spiders that I found just by studying museum material. Most of these spiders were were collected in the 1960s and 70s, but we had a new species that was collected as early as 1859. So there are a lot of specimens, there are a lot of new species waiting for centuries just to be found and studied. And now I'm going to talk about a bit about how do we name the species. So for a long time, species were named with two purposes. First, to name the species, and second, to somehow describe it and say how it is different from other species. So the result was, for example, the name of this beautiful fish here, the English whiting, as was formulated in 1738. It's a long Latin phrase that I'm not going to even read to you, that nobody can remember, nobody can, you know, work with it. So this wasn't a viable option until the Swedish naturalist, Linné, he proposed a new way of naming species. We call it the binomial nomenclature in 1753, based on which every species name is composed of two parts. It's a genus name and a species name. So for example, my cat here, is the species name is Felis catus, the genus name is Felis, and the species name is catus. And for example, for common chameleon is Camelo chameleon. And what do these names mean? What traits do we use to name the species? For example, more traditionally, people use some characters of the species to name them. And here, there are some of my beautiful spiders. For example, this spider here, we named it Sastata ametistina because it has a beautiful blue coloring here that distinguishes it from other spiders in that family. Or here we have Lycosa macrophthalma, which means large-eyed wolf spider. It has very beautiful large eyes. The name could refer to the habitat that the species was found in. For example, here we have Callipelis deserticola. I don't know if you see it. It's really well camouflaged. It lives in the deserts. It could refer to the country where it was found. For example, Pterotherica arabica. I named the species from the United Arab Emirates. It could refer to, for example, mythology, Tegenaria eros. I named the species after the Greek god of love. Or
it could also be named after people. For example, Anemesia Koponeni, which we named after Seppo Koponen, Finnish arachnologist. But there are also other ways to name species. For example, some people use more popular ways to name their species. Here are some examples. In 2015, we named two species here, Philistata maguire and Peritha Garfieldi, after Tobey Maguire and Andrew Garfield, the actors who played the role of Spider-Man. Obviously, why? Here we have Lycosa aragogi. Does anyone know why this was named? Aragog, Harry Potter. There was a large spider there. So we named this after Aragog from Harry Potter franchise. And they basically look alike. Here we have Loredia phoenixi. We named it after Joaquin Phoenix, the actor who played the role of Joker, because this pattern kind of reminded me of the Joker smile. Here we have Cytodes comonga. It's a species of spitting spiders that spits toward its prey, spits silks toward its prey to capture it. We named it after Comonga, a fictional spider from Godzilla franchise that also spits toward Godzilla. Yeah. And here we have Loxosceles coheni, that we named after Leonard Cohen, my favorite singer, because his music kept me working in the long, dark, and cold winters of Finland. And and also, this group of spiders, they have they're dangerous for people. If they bite you, you might develop some sort of a scar where you're bitten. Not everyone, but some people develop it. And I kind of said it's similar to the music of Leonard Cohen. Not everyone is affected by it, but those who are will carry a scar for the rest of their life. Yeah. And finally, why is it important to also sometimes name species in such popular names? For example, with Loredia phoenixi, when we named it in such manner, it became a relatively big news hit, both in Finland and internationally. It was covered in many, many platforms and around the world. And this is important because then people who are not usually really like experts or in touch with such news, they realize that there are still such beautiful animals out there that are undiscovered. So it's an important way to do public outreach and to teach people about the diversity and especially the undiscovered part of it. There have been many like art made out of this spider, and already it has made its way into a science book for children, and as you can see here. And sometimes it's also important that it could lead to the discovery of other species. So for example, if some people read the news about Loredia phoenixi, the Joker spider, they might look for other species that are similar to it. If they find a species that is similar to it, they will contact the researchers and then they will send photos or collect specimens. And this has happened that just with the discovery of the Loredia phoenixi, the Joker spider, many people found other new species from Africa, Asia, different parts of the world that are not Loredia phoenixi, are not this spider, but look close to it, and there's new species. So this also helps to sometimes even discover other species and help study the diversity of spiders, at least of that group, even better. So, yes, Eros, thank you very much. Onko teillä hei mitään kysyttävää? Nyt olisi mahdollisuus, hyvää aikaa vielä kysyä. Jos te haluatte kysyä esimerkiksi hämähäkeistä, niin te voitte kysyä suomeksi, niin käännetään Aliresalle ja Aliresa vastailee englanniksi, käännetään tarvittaessa taas Suomeen tai mitä vaan saa kysyä uusista lajeista ja niiden etsimisestä. Ole hyvä. Well, there is only really one way of knowing, and like, but generally speaking, there are about 50,000 species of spiders known around the world. About 300 of them don't have venom glands at all. So almost all spiders are venomous, but only about 300 of them have venom that could affect humans in a bad way. So we say it scientifically, it's medically important. So if they bite you, you have to go basically to a hospital. So it's only very few groups, and we already know which groups are they. And if we find a new species from those groups, we could say it's most likely dangerous as well. So, yeah.
siellä oli ensin. Ole hyvä. Joo, kyllä voidaan tehdä niin, ja nykyään me puhutaan esimerkiksi semmoisesta menetelmästä kuin DNA-viivakoodaus, joka tarkoittaa tämmöistä hyvin lyhyttä pätkää, DNA-pätkää, mikä antaa tämmöisen lajikohtaisen tavallaan viivakoodin, joka eroaa kaikista muista lajeista. Mutta tällä hetkellä me ollaan kuitenkin vielä siinä tilanteessa, että jotta siitä lajista tulee virallinen, eli se saa sen nimen ja se astuu tavallaan voimaan se lajinimi, niin sen DNA-tutkimuksen rinnalle tarvitaan myös se morfologinen tutkimus. Eli tarvii edelleen, vaikka tehtäisiin DNAhan perustuen tutkimus ja löydettäisiin sillä sen avulla se uusi laji, niin joka tapauksessa tutkija joutuu vielä kirjoittamaan myös sen niin sanotun morfologisen kuvauksen, eli kertomaan sanallisesti se, että millä tavalla se laji eroaa muista tunnetuista lajeista. Mutta molekyylimenetelmät on yhä enemmän käytössä, kyllä. No tässä on esimerkiksi näiden hämähäkkiloisten kohdalla, niin ne on biologialta käyttäytymiseltään niin mielenkiintoisia, että meillä on tosi paljon käyttäytymistutkimuksia, mitä on tehty just nimenomaan hämähäkkien loisista, eli ollaan seurattu niitä luonnossa. Ja esimerkiksi tämä viimeinen kuva, mikä minulla oli se Suomesta löydetty tieteelle tuntematon laji, niin sen kuvan oli ottanut Niklas Fritzen, joka on yksi meidän väitöskirjatutkijoista, niin hän sai pyydystettyä elävänä sen naaraan ja myös sen hyppyhämähäkin pesän, jossa oli poikasia labraan, ja sitten me pystyttiin tuommoista HD-kuvaa mikroskoopin kautta kuvaamaan siinä, ja se toisti sen käyttäytymisen. No sitten siinä tulee tietysti kysymys siitä, että jos labraolosuhteessa eläin käyttäytyy tietyllä tavalla, niin se voi vaikuttaa siihen. Mutta tuossa nimenomaisessa tutkimuksessa me kuvattiin se biologia, ei sitä lajia vielä, niin me pystyttiin se sama naaras, niin se toisti sen monia kertoja sen saman käyttäytymismallin. Ja siitä saatiin sitten se varmuus siitä, että kyllä se todennäköisesti niin tapahtuu myös luonnossa. Ai niin, unohtuu. Joo. How many spider species there are in Finland? A bit more than, about 650 something, yeah. Siihen voi vielä lisätä se, että meillä on Suomessa siis kaikkia eliölajia yhteensä noin reilu 40 000–50 000, ja koko ajan löytyy uusia, eli Suomesta löytyy, joka vuosi löytyy semmoisia lajeja, mitä meiltä ei ole vielä raportoitu. Et Suomen kokonaislajimäärä on varmaan joku 50 000. Niitä onko se 600 suurin piirtein? Joo, kyllä. Nyt otaks sieltä pienempiä, ole hyvä. Eli kuinka kauan yhden lajin tutkimisessa menee? No siinä voi mennä tosi kauan, tai sitten se voi olla tosi nopeeta, mutta ehkä tärkeintä on kuitenkin se, että meilläkin nuo eläimet, mitä me tutkitaan, niin niistä hirveän suuri osa on semmoisia, jotka me ollaan itse löydetty sieltä maastosta. Eli me tehdään kaikki sitä maastotutkimusta, kenttätutkimusta, niin se saattaa olla niin kuin, esimerkiksi mä käyn Amazoniassa aika harvoin pääsen käymään, niin se pitkittää sitä tutkimusta. Sitten kun me tullaan tänne Suomeen niitä tutkimaan, niin meilläkin on niitä lajeja niin paljon, että meillä saattaa olla semmoisia lajeja, ne saattaa jopa vuosia odottaa sitä, että me ehditään ne sitten loppuun asti tutkimaan. Mutta sitten jos löytyy joku tosi mielenkiintoinen, niin kuin vaikka Aliresa näytti vaikka se Low Red ja Phoenixin, se upeavärinen hämähäkki, niin sitten kun ne on tosi mielenkiintoisia, meillä on kauheasti intoa tutkia niitä nopeasti, niin me saataan tehdä tosi nopeastikin sen tutkimus loppuun sitten. Ole hyvä. Eli monesta kuin kuvasta kerroskuvat koostetaan, ja sitten ylipäätään vielä, että jos puhutaan niin kuin mitä pienempi suurennus, niin sen vähemmän kuvia tarvitaan. Eli sitten jos mennään oikein johonkin, sanotaan vaikka perhosen suomun rakenteeseen, niin siitä joudutaan ottaa jotain 500–600 kuvaa suurin piirtein mikroskooppijuttujen läpi. Mutta sitten vielä, että jos puhutaan semmoisista, että jotkut tekee vielä semmoisella
tosiaan semmoisella palapelisysteemillä, että ottaa niin kuin oikein suurella suurennuksella, mutta sitten sit se kuva-ala tietenkin on niin kuin tosi pieni, eli sä saat kuvattu vaan näin pienen kohteen, jos sulla on niin kuin iso suurennus. Eli kun mitä isompi, jos meillä on laajakulma linssi, niin sillä saa kuvattu vaikka tämän huoneen verran. Näin se kuva-ala on tämmöinen näin, mutta sitten taas, jos meillä on oikein pieni mikroskooppi linssi, niin sillä pystyy kuvaamaan ihan semmoisen niin kuin millin kymmenysosien mittaisen jutun niin kuin leveydeltään. Niin sitten joutuu, jos on semmoinen isohko, kaikkein tarkimman kuvan siis saa sillä tavalla, että jos on isohko kohde, niin ottaa siitä monta kuvasarjaa, eli monta pinoa vielä vierekkäin, mitkä hiukan on niin kuin päällekkäin ne pinot, niin silloin se yksi yhdestä ton kokoisesta öttiäisestä voi ottaa vaikka lähemmäs 1000 kuvaa. Ja ne on kaikki tosi isoja, eli semmoisia 50 megabitin tai megatavun suuruisia kuvia. Eli sit tulee aika paljon, ja tietokoneet on aika kuumana, kun ne niitä liittelee yhteen. Eli ne yrittää löytää jokaisesta kuvasta aina sen terävän osan, ja sitten ne niinku liimaa sen aina seuraavan kuvan terävän osaan ja niin edelleen. Eli sitten se menee koko pinon läpi ja liittää niistä kaikista vaan sen terävän osan siihen ja leikkaa ne muut pois, mutta se vaatii tietokoneelta tosi paljon. Ja sitä ei ole itse asiassa ihan, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikaa, niin menetelmät mennyt tosi paljon eteenpäin, koska tietokoneet on kehittynyt niin paljon. Yes. Sieltä. Mikä on maailman pienin hämähäkki, eli what is the smallest spider species in the world? Do you want the size? You know, it's 0.3 millimeters, a spider from Colombia, if I remember. Exactly, wow. Mä voin siihen hei vielä lisätä pienen jutun tohon noin, että kun puhuttiin pienimmästä hämähäkistä, niin meillä on Suomessa myös semmoisia hyönteisiä, joiden pituus on suurin piirtein toi sama. Eli meillä on, puhutaan semmoisista hiukepistiäisistä, eli pienen pienistä pistiäisistä, niin niiden ruumiin pituus on suurin piirtein tota samaa luokkaa. Eli ne on niin pieniä pistiäisiä, että me ei voida niitä paljon silmöikästään nähdä. Joo, no, että millä tavalla ne niitä havainnoidaan, niin aika usein näissä tutkimuksissa me käytetään esimerkiksi maastossa, me käytetään erilaisia pyydyksiä, millä me saadaan se näyte kerättyä, ja sitten niitä näytteitä tutkitaan mikroskoopilla täällä yliopistolla, niin sitten me pystytään löytämään ne kaikista pienimmätkin otukset. Siellä, kun ne tulee siihen pyydykseen, niin on joo, on kyllä suuri osa hyönteisistä on aika lyhytikäisiä. Et toki on sellaisiakin lajeja, jotka elää jopa vuosia, mutta suuri osa elää vaan lyhyen aikaa. Ole hyvä sieltä. Eli millä tavalla tiedetään, että jos me löydetään toistaiseksi mä en ihan kuullut. Just, joo. Eli kun me löydetään laji, niin millä tavalla me voidaan olla varmoja, että se on ihan oikeasti uusi laji, eikä edusta jotain semmoista lajia, mikä on aikaisemmin kuvattu, tai vaikka alalajia jostain kuvatusta lajista. Niin tämä on aina semmoinen, siihen liittyy myös pikkasen riskinottoa. Siis siinä, että me ei koskaan voida olla ihan täysin varmoja, tai voidaan olla, mutta se vaatii tosi paljon taustatutkimusta. Ja meillä on tietysti nykyään, meillä on näitä tietokantoja paljon, mitä me voidaan käyttää siinä, eli voidaan tarkistaa tietokannoista. Ja sitten me ollaan aika semmoisia spesialisoituneita tutkijoita, että esimerkiksi Alireza tutkii pelkästään hämähäkkejä, mä tutkin pelkästään hyönteisiä, niin me osataan sieltä tavallaan, sit kun kauan aikaa sitä hommaa tekee, niin päähänkin alkaa muodostua semmoinen tietokanta aika nopeasti siitä, että millä tavalla, tai lajeista, että sen pystyy, jopa jossain tapauksessa maastossa pystyy melko varmasti sanomaan, että tässä on nyt uusi laji kyseessä. Mutta aina jää semmoinen pieni riski siihen, ja sitten aina kun me kuvataan noita lajeja, niin
niin niissä on, puhutaan semmoista ensisijaisuusperiaatteesta. Eli jos vaikka joku tutkija on 1700-luvun lopussa tai 1800-luvulla kuvannut sen lajin jo, ja me kuvataan se nyt uudestaan, tehdään tavallaan virhe siinä, niin se vanhempi lajinimi, se on niin kuin voimassa. Ja se meidän uudesta lajinimestä, niin siitä tulee semmoinen niin sanottu synonyymi, eli se menee semmoisen synonyymilistaan. Ei se paha virhe ole, kyllä sitä tapahtuu aina, mutta tietysti me yritetään välttää semmoista. Joo. Sori, mä en ole huomannut, joo. Ole hyvä. Is it only a spider if it has eight legs? Well, all spiders have eight legs, but not all animals that have eight legs are spiders. So also scorpions, ticks, Loki, and yeah, harvestmen, and they all also have eight legs, and they're relatives. They're called arachnids. Yeah. Terassilla. Joo. Eli kuinka kauan maastoretket kestää ja onko ne vaarallisia ja missä nukutaan yöt, nukutaanko teltassa vai hotellissa, niin maastomatkat voi olla muutama viikon ja mun pisin maastomatka taitaa olla, niin kuin maastomatka on jotain 2,5 kuukautta niin kuin ihan puhtaasti kenttää. Et siinä on hyvin paljon vaihtelua, kuin paljon. Ja sitten maastossa niin pyritään siihen, että silloin kun ollaan kentällä, niin sitten nukutaan maastossa. Eli on sitten vaikka moskittoverkot pressujen alla, missä nukutaan. Mutta sitten tietysti väliajat, niin on kiva käydä nukkumassa myös jossain välissä hotellissa, kun päästään ihmisten ilmoille. Ja kenttämatkat ei sillä tavalla. Mä aina sanon, mulla on itsellä, siis mä oon joku 30 tutkimusretkeä takana mulla, kun mä oon tehnyt tätä tosi kauan, sieltä 90-luvun lopulta lähtien. Mulla ei koskaan sademetsässä esimerkiksi tapahtunut mitään. Et esimerkiksi luontoeläimet, niin ne, toki me tiedetään se, että on vaikka myrkyllisiä käärmeitä paljon ympärillä, mutta ei ne halua nähdä meitä. Eli kyllä sademetsässä niin pystyy turvallisesti olemaan. Sitten tietysti tropiikkiin liittyy aina muita haasteita, että kun mekin liikutaan isoissa kaupungeissa, kun siirrytään maastoon, niin silloin on liikenne, on rikollisuutta. Ollaan liikuttu, mäkin olen tehnyt töitä sellaisilla alueilla, missä on vaikka huumekasvien tuotantoa tai huumeteollisuutta, niin ne on tietysti, niissä on omat riskinsä, mutta ne on ihmisen aiheuttamia riskejä. Se luonto ei sinällään ole vaarallinen. Sitten tietty trooppiset taudit on sellainen, mikä pitää aina ottaa huomioon ja muistaa ja olla niiden kanssa varovainen. Mikä on kaikista karvaisin hämähäkki? Wow. What is the most hairy spider in the world? That's the first one. Tarantulas are quite hairy. Tarantella in Finnish, yeah. Okay. Lintuhamäki. Yeah, or jumping spiders are also quite hairy. Yeah. Jumping spiders are also, yeah, they're also quite hairy. Yeah. Ei mitään. Meillä saattaa olla, jos te käytte vielä eläinmuseolla, niin mun muistaakseni meidän siinä aulassa on joku lintuhämähäkki, semmoinen karvainen lintuhämähäkki näytilläkin siinä vitriinissä. Niin voitte käydä siellä vielä katsomassa. Ole hyvä. Tämä on kaikista isoin hämähäkki. What is the largest species of spider? By leg span, it's the spider that I showed is more than 30 centimeters long. It's from Laos. But by weight, it's another species, it's called Goliath Bird Eater Tarantula from South America. It
could reach 170 grams in weight, and it's also like close to 30 centimeters in leg span. So this is the largest by leg span, more than 30 centimeters. The largest spiders, are they dangerous? No. That's just, actually they can help heart attack because their venom. They are developing medicine from their drug of some from the venom of some tarantulas that could actually help heart problems. But about the dangerous? No, the largest spiders are actually less dangerous than the. Yeah. And also it's really important to note that spiders do not really want to bite you. They usually prefer to run away. I've been working with spiders ever since I've been 6 years old. So, and I've been bitten maybe 10, 12 times only. So like if you don't really, they don't really want to harm you. So if you just let them live, they will, yeah. Vähän sama kuin mä puhuin äsken myrkkykäärmeistä, nekin menee meitä pakoon. Mutta silloin kun mä itse aloitin nuorena tutkijana, kun Alireza kertoi siitä, että hän aloitti hämähäkkien tutkinnan kanssa hyvin pienenä ja poikana, ja sen jälkeen hän on vaan muutaman kerran purru hämähäkki, niin mulla oli kunnia tehdä silloin, kun mä aloitin Amazoniassa tutkimusta, niin mun oppi-isä maastossa oli semmoinen Pekka Soini, suomalainen käärmetutkija. Ja mulla on aina jäänyt se mieleen, kun hänellä oli semmoinen ilmiömäinen kyky löytää käärmeitä, kun me oltiin maastossa. Ja kun hän käveli aina edellä, niin kun hän kuuli jonkun suhahduksen kasvillisuudessa siinä ympärillä, niin hän teki semmoisen kissaloikan sinne pusikkoon. Ja sitten hän nousi hetken päästä sieltä, niin aina oli kuin käärme kädessä. Sekin kertoo ehkä siitä, että sitten kun niiden kanssa, vaarallistenkin eläinten kanssa, kun paljon on tehnyt töitä, vaikka mateliatutkijat tai sitten vaikka hämähäkkitutkijat, niin vaikka meille monelle saattaa hämähäkit aiheuttaa ällötystä, niin sitten kun paljon tekee töitä niiden kanssa, niin ne on sitten vaan ystäviä. Hyvä. Joo. Eli kysymys oli siitä, että kuinka kauas ajassa me joudutaan menemään taaksepäin, jotta kun me tarkastetaan, että onko joku laji jo kuvattu aikaisemmin tai ei, niin lajejahan on tutkittu kauan. Eli lajeja on tutkittu niin voisi sanoa tuolta antiikin Kreikasta asti, ja sieltä asti on luokiteltu lajeja. Mutta sitten tätä nykyistä tutkimustyötä, niin tätä säännöstelee semmoiset, puhutaan nimistösäännöistä, eli ne on semmoisia vähän niin kuin lakikirjoja, joissa on säännöt, että millä tavalla uusi laji kuvataan. Ja siellä on jokaiselle eliöryhmälle, niin niissä nimistösääntökirjoissa tai ohjeistuksissa, puhutaan artikloista, mitkä pitää ottaa siellä niin kuin huomioon, niin siellä on määritelty se, että kuinka pitkälle pitää mennä vaikka eläinten tapauksessa. Ja eläinten tapauksessa niin me joudutaan menemään sinne Carvon Linnaen kirjoihin, eli 1700-luvun kirjoihin asti. Mutta sitä vanhemmat, että jos joku olisi ennen Carvon Linnaeta kuvannut jonkun eläinlajin, niin sitä me ei tarvitse enää ottaa huomioon. Mutta sitten siellä on omat säännöt, on esimerkiksi kasveille ja sienille. Sienille on sitten, heillä on muistaakseni esimerkiksi kasveissa, jos mä oikein muistan, mä oon eläintutkija itse taustalta, niin vähän mennään heikoille jäille, mutta muistaakseni kasveilla on monia eri vuosia, riippuen siitä, mikä kasviryhmä on kyseessä. Ole hyvä.
Eli löytyykö vielä opiskelijoita, jotka on kiinnostuneita lajien tutkimisesta ja lajien etsimisestä? Meitä on aika vähän loppujen lopuksi meitä, jotka tutkitaan lajeja, eri eliöryhmiä tällä hetkellä, mutta mä oon jollain tavalla positiivisesti ajattelen siitä tulevaisuudesta, että meillä on esimerkiksi tällä hetkellä eläinmuseossa on pari nuorta biologian opiskelijaa, jotka on todella innostuneita siitä työstä ja harjoittelevat jo sitä uusien lajien etsintää ja uusien lajien kuvausta. Mutta ehkä siinä näkyy myös opiskelussa se, että kun tämä vaikka eläintutkimus, se menee aika kovaa vauhtia eteenpäin, niin yhä enemmän meillä tulee myös niitä opiskelijoita, jotka haluaa enemmän vaikka niitä molekyylimenetelmiä yhdistää siihen ja se elää niin kuin omaa aikaansa. Mutta mä toivon, että suhtaudun aika positiivisesti siihen. Ja kuitenkin se työ, mitä me tehdään, mitä Karikin tuossa nosti esille, niin se lajien löytäminen ja lajien tarinan kertominen maailmalle, nimen antaminen sinne, niin se on se ensiaskel myös siihen, että me voidaan suojella sitä luontoa. Ja nyt kun meillä vaikka luontokato on tällä hetkellä sellainen aihe, joka ilmastonmuutoksen rinnalle nousee kohisten, niin mä toivon, että tulevaisuudessa aina tulee olemaan niitä tutkijoita, jotka haluaa vielä lähteä kentälle ja etsiä lajeja ja kuvata niitä sitten. Siinä on hirvittävän iso rooli kouluilla ja lukioilla, että niin kuin, vaikuttaa siihen, että tämä on jännää hommaa, mielenkiintoista. Selvä. Jollei tule muuta, niin hei, käykää vielä eläinmuseossa katsomassa, ja sitten meillä on vielä toinen luento, eläimiin liittyen, niin lajien nimeämiseen liittyen vielä. Siellä on enemmän vielä esimerkkejä kanssa, niin yhdeltä muistaakseni. Mutta hauskaa viikonloppua teille, hauskoja tieteenpäivien jatkoa teille. Kiitos.